Terve vaan, Teureiro ja Jari-Pekka tässä terve, ja nyt olisi tarkoitus kuvata tämmönen unboxin video. Tässä on tuota tämmönen, tänähän tuli postissa Discmanian Mystery Box versiota Black. Tämä oli kautta historian ensimmäinen Mystery Boxi, jonka meikäläinen hommasi. Hommasin kyllä tuossa erhänlaisen Mystery Boxin Power Gripiltä nyt viime vuonna, mutta se ei ollut oikeasti Mystery Box, kun siihen saa itse valita kiekot, mitkä otti, että ne ei ollut niin sanotusti mysteerejä siinä vaiheessa enää. Mutta se oli hyvä kun sai itse valita ne, että tykkäsin kovasti siitä Power Gripin Mystery Boxin sisällöstä. Mutta lähdetään paukaseen tämä Discmanian boksi sitten. Täälläkin yksi kiekko täällä ei ole mysteeri. Täällä pitäisi olla semmoinen ruottalaista muovia, semmoinen Taktik-niminen kiekko. Ja se on se asia varmaan, miksi moni on ehkä tilannut tämmöisen mysteeriboksin sitten nyt. Täällä on kuittia. Sitten täällä on tämmönen Eagle McMahonin allekirjoituksella tämmönen joku saatekirje. Congratulations, you have scored yourself a limited run evolution tactic. The first release is called Razor Claw and is my newest signature series disc. There are only 2000 discs made with this stamp. The tactic is really overstable approach disc unlike anything that Discmania has released before. This is a disc that I have been waiting for. I love it. Eagle McMahon. Elikkä Ikkeli tässä kertoo suomeksi sanottuna, että tämä taktikin niin eka releasin nimi on tämmönen kuin Razor Claw, ja se on Eagle McMahonin signature series kiekko, ja niitä on valmistettu vain 2000 kappaletta tällä stämpillä. Ja Euroopan niitä tuli vielä vähemmän, plus että niitä oli valkoisia kiekkoja, muistaakseni tehtiin 300 vain yhteensä, joista tuli oliko 50 Eurooppaa ja 250 Jenkkeihin, ja sitten niitä oli se 1700 värikästä, jotka meni sitten sekä Eurooppaan että Jenkkeihin. Katsotaan, mitä tätä löytyy. Päällimmäisenä on tämmönen punainen driveri, olisiko joku kymppinopeus, näyttäisi aika vakkaalta. Tässä on Discmanian logo tuossa päällä, ja täällä lukee, että DDX 166 grammaa. Tämmöistä läpinäkyvää premiumimuovia. Sitten täällä on Discmanian stämpillä tämmönen oranssi lätty. Tämä on myös distance driveri ja näyttää olevan aika vakkaa. 165 grammaa painoa, ja täällä on PTR lukee pohjassa. Ei kerro mulle mitään äkkiseltään. Sitten täällä on tämmönen keltavihreä kiekko. 175 grammaa, ja pohjassa lukee, että Discmania S-Line TDX. Tämä on myös tämmönen distance driveri. Ei ole niin vahkaa kuin nämä kaksi edellistä. Vähän maltillisempi, nopeus 9. Liito 5, vakaus -3, ja fade on 1. Sitten täällä on Simpan, eli Simon Lisotin signature diski. Tämä näyttäisi olevan metodi. Näitä mulla ei onneksi ole kuin 2 vasta. Ja tämä on, täällä ei näy painoa äkkiseltänsä. On tuolla leimassa se paino, 180 grammaa, eli täyspainoinen Shadow Titan Wards Method. Tämä on myös tämmöinen vakaampi metodi. Tuo oli kyllä ihan mukava kiekko saada. Sitten, Sitten tämä, mitä on otettu, valkoinen Razor Glow, ja näitä ei ole paljon liikenteessä, ja tämä on semmoinen, mikä ei varmasti kai teilläkään bagiin mene, että tämä jää enemmänkin keräilykeikoksi sitten.
Täällä lukee pohjassa taktikia Made in Sweden 175 grammaa. Ja kannessa lukee Eagle McMahon Signature Series Vapor Tactic. Siinä se on. Eli täällä oli 5 lättyä. Ja täällä on jotakin muutakin. Täällä on joku tarra, Discman ja joku tämmönen. Täällä on Marianne karkkeja. Tästä voihan päätellä, että tämä on ehkä lähetetty Suomesta tämä laatikko. Koska jostakin Tampereen suunnalta. Sitten on Innovastoren tarra. Sitten on vielä joku 10 euron alennuskuponki, jossa on joku koodi, jota mie en teille näytä. Ja sitten on tyhjä. Eli tämmönen paketti tuli nytten. Mysteriboxeja en ole tosiaan aikaisemmin harrastanut, koska itse ilmoitan sitä mitä haluan. Tämän mie halusin. Tämä oli tervetullut kiekko ehdottomasti. Näistä en vielä osaa sanoa mitä näille tapahtuu. Luultavasti joku joka näitä enemmän arvostaa ja käyttää, niin niille voisi lahjoittaa tai myydä sitten nämä kiekot. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Ei muuta kuin hyvät illanjatkot ja päivänjatkot ja huomenet ja missäkin olettekin ja mihin aikaan olette. Ja hyviä heittoja sinne kentälle. Peace.